Moikka moi! Direhtööri Koipelini huutelee täältä juustolavalta, että nyt alkaisi minun ja Hilariushiiren tanssituokio. Ketkä kaikki on tullut tanssimaan? Nostakaa käsi ylös. Te kaikki. Voitte tulla tänne lähemmäksi ottaa tuosta hiekalta semmoisen hyvän oman tanssitilan, että on varmasti tilaa. Mutta hei, tämähän oli mun ja Hilariushiiren tanssituokio. Oletteko te nähnyt Hilariushiirtä missään? Ette? Missäköhän se voisi olla? Ahaa, onkohan se juusto välipalalla? Pitäisikö meidän tehdä niin, että mä lasken 3 ja sitten huuetaan kaikki oikein kovaan ääneen, että Hilariushiiri, niin ehkä se sitten löytää tänne lavalle. Kokeillaanko? Mä lasken 3 ja sitten huudetaan niin kovaa kun pystytään. 1, 2, 3. Hilariushiiri! Kuuluuko? Nyt kuuluu jotain. Näkyykö missään hiiren häntän päätä? Missä? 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 Siellä! Moikka Hilarius! Terve Hilarius! Täällä on meillä vaikka kuinka paljon tanssijoita. Jes. Onhan kaikilla varmasti hyvä oma tanssitila. Tarvitaan paljon tilaa ympärille. Hilarius, mä ajattelin, että me voitais perustaa semmonen bändi. Joo. Nimittäin kellaribändi. Mutta mitäs kaikkea bändiin tarvitaan? Tietääkö joku? Kitara! Aha, eli soittimia, laulajia ja tanssijoita, mutta kitara, toi oli hyvä. Kokeillaan, otetaan kaikki tämmöiset mielikuvitus-ilmakitarat käteen, näin. Ja kokeillaan, miten sitä soitetaan, näin. Tämmöisiä oikein pitkiä vetoja. Hyvä. Sitten voidaan soittaa vähän nopeammin. Hyvä. Ja sitten kun tääkin on sujuu, niin voidaan lähteä jammailemaan näin. Ja soittaa samalla sitä kitaraa. Näin puolelta toiselle. Hienosti. Onpa hauskaa. Sitten kun me ollaan soitettu kitaraa, niin Hilarius, sähän muuten osaat beatboxata. No niin, osaan. Hilarius pitää semmosia hassuja ääniä, niin me voidaan kannustaa Hilariusta ja tehdä tämmöstä veivausliikettä. Vähän niin kuin sekoiteltais kauhalla jotain isoa pataa. Just tolla tavalla, kokeilkaa vaan. Hienosti. Sitten me soitellaan semmosia DJ:n levyjä. Hyvä. Ja sitten meillä on semmonen kuin hip-hop-sormi. Hip-hop-sormi on tämmönen, mikä nousee oikein korkealle ja se heiluu puolelta toiselle. Näin. Hienosti menee. Ja sitten kun tää sujuu, niin voidaan kokeilla tänne alapuolelle, varpaisiinkin. Näin. Hienosti. Sitten meidän kaveri Hippuhiiri, tiedättekö te Hipun? Joo. Hippu on tehnyt tähän biisiin oman tanssiosion, missä se laulaa, että ensin tassu korvantaa. Ja se menee näin, että otetaan tassu tähän eteen näin. Ja se lähtee sivulle näin, että ensin tassu korvantaa. Perässä toinen tulla saa. Sitten me pyöritään. Ympäri pyöri vaan. Ja toista sama uudestaan. Sitten tulee semmosia hauskoja hiirihyppyjä. Joku se vaan taitaa levyjen käännön ja aikaan saa mitä huikeimman väännön. Kun löydetään vielä mikki ja standi, niin maailman valloittaa kellaribändi. Ja sit otetaan niin iso hiiriloikka kuin ikinä saadaan. Ui! Hienoja hiiriloikkia. No mut hei, meillä on tässä jo aika hyvin liikkeitä. Ollaanko me valmiita perustamaan meidän kellaribändi? Ollaan. Tehdään niin, että otetaan kitarat kaikki käteen valmiiksi näin. Ja sit me ollaankin valmiita, eli musat pyörimään. Joskus vaikeaa on saada laulu alkamaan, vaikka sanottavaa on paljon. Kaikki riimit käytetty ja biitit kokeiltu yhä uudestaan. Silloin muotit uuteen järjestykseen laittaa voi. Kaverisi mielessä ja melodia soi. Uusi, jota kuultu ei oo koskaan aiemmin. Yhdessä kun voidaan onnistua paremmin. Sitten lähdetään jammailemaan. Me ollaan bändi uus ja siisti tuttavuus. Kellarin jengittää on
on yhtä ystävää. Silloin kun biitti soi, ja 100 frendiä voi. Ja soittaa biisin tän, hittimme iskevään. Sitten otetaan hiirenlassuja yhteen näin. Ja se lähtee täältä alhaalta ylöspäin. Hienosti. Vielä. Hyvin menee. Ja sitten onkin luvassa direktööri Koipelinin yllätysliike. Nimittäin muikkuhypyt ja muikut lähtee. Kääntyy. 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 Muikut. Suuret muikut. Muikut. Suuret muikut ja Hilari beatboxaa. Hyvä Hilari. Tekoti, hiiri, on juu! Jooma, sulle moikkaan, hei! Hei hei. Ja Heltta Sormi. Me ollaan bändi Ös ja siistit tuttavuus. Kellarin jengittää on yhtä ystävää. Silloin kun biitti soi, ja 100 frendiä voi. Ja soittaa biisin tän, hittimme iskevän. Hienosti menee. Ja hei, mä kerron teille äsken siitä hippohiiren tanssista. Se oli se, missä laitettiin tassukorvan taakse ja perässä toinen. Pyörittiin, oli niitä hiirihyppyjäkin ja se iso hiiriloikka. Kokeillaan. Yhteen nyt. Ensin tassu korvan taa, perässä toinen tullassa. Ympäri hyöri pyöri vaan ja toista sama uudestaan. Useamman taitaa levyjen käännön ja aikaan saa mitä huikeimman väännön. Kun löydetään vielä mikki ja standi, niin maailman valloittaa kellari. Sitten mä soitan niitä DJ-lentoja. Soundi ääni. Aivan hurmataan. Ääni huippusvenni. Ja kellon kellarin parhain jengi. Me ollaan bändi Ös ja siistit tuttavuus. Kellarin jengittää on yhtä